Foampalat leikataan yksitellen. Kaavat voit asetella foamille vapaasti ja siten käyttää sen tehokkaasti. Tärkeää on vain se, että peilikuvakappaleet on leikattu samaan suuntaan. Kiinnitä kaavat teipillä muutamasta kohdasta. Leikkaa tarkasti kaavan reunaa pitkin, tarkimman leikkuujäljen saat käyttämällä leikkuria. Terävät kulmat voit viimeistellä saksilla. Merkkaa kohdistusmerkit neuloilla. Asettele kaavat haluamallasi tavalla kaksinkertaiselle kankaalle. Langan suunnista tai kankaan venymissuunnista ei edelleenkään tarvitse välittää. Voit asetella kaavat täysin kuvioiden mukaan. Leikkaa ympärys taitteelta ja jätä keskelle taakse sovitusvara. Käytä apuna viivotinta. Leikkaa stabilizer-taitteelta ympäryksen kaavaa apuna käyttäen. Pieni pala keskelle eteen riittää. Leikkuu tapahtuu samalla tavalla kaikissa malleissa.